Tänään on päivä, me tehdään pieni muodon muutos, koska ajattelin, että jos kävis parturissa ehkä, vaikka haluaisin ehkä pidemmät hiukset, mutta sitten taas mä oon miettinyt vaan, että ne lyhyemmät on paljon tyylikkäämmät ja hienommat kuin pitkät, ja mulle ehkä pitkät sovi, varsinkaan tässä kohtaa, koska nämä menee ihan kiharaksi huonoksi. Pitkät olisi vielä vaikeammat, siis parturin pitäisi tänään mennä käymään. Ja muutenkin tänään alkaa viikonloppu. Miten porukka tekee viikonloppusi? Kertokaa kommenteissa. Mä en ymmärrä, miksi porukka ei uskalla kommentoida mun videoihin. Olisi kiva, jos porukka kommentoisi mun videoihin. Olisi kiva tehdä näitä, mutta kun ei porukka kommentoi. Ei minkäänlaista kommenttia. Mikä sinä on? Kommentoikaa nyt niihin videoihin. Joka ikinen vlogi, samaa hommaa. Tuossa edellisessä vlogissa, aivan, se on totta. Mä editoin sitä nyt, kello tulee 7. Sama homma ihan koko ajan. Mutta semmoista on itse asiassa sen jälkeen, kun sä tuut koulusta kotiin. Et se mee sen jälkeen minnekään. Ainakaan näin syksyllä, mä en ainakaan niin kuin ole lähdössä minnekään ulos sen jälkeen. Siellä sataa vettä, siellä on kylmä, siellä on pimeetä, siellä on tylsä, siellä masentuu. Sä oot sit kotona editoimassa video seuraavaa päivää varten, tai ainakin iltaa, tai sitä iltaa varten. Ja vaikka käyt parturissa vähän siistiytymässä. Se on niinku sitä hommaa. Oikeastaan mun piti käydä kaupassa hakemassa syötävää, mutta enpä hakenutkaan. Söinkö mä jotain? Eikö niin, mä söin Italian pataa. Sitä mä söin. Mitä ihmettä mun näyttö tekee? Siis mun näyttö alkaa tekee niin, että se sammuu välillä tollain. Ja sit se menee niinku yhtäkkiä päälle takas. Mut joo, saan tää editoituu loppuun asti ja nyt mä vähän niinku vielä tsekkaan lopputarkastukset ja muut. Niin laitetaan tää sitten renderiin ja sitten tubeen. Tuolta nettiä päälle niin. Mutta onneksi on viikonloppu. Viikonloppuun saatetaan saada ehkä vähän enemmän sisältöä, kun mä lähden huomenna Saloon vähän vaateostoksille. Koska on viikonloppu, kello tulee jokin verran, niin mä mietin, että mä voisin ihan nopeasti kipasta kaupassa hakea itselleni viikonlopun eväät tulla takas. Ja sen jälkeen aloittaa pelaamaan tyttöystävän kanssa, niin kuin aina. Koska se olisi hyvä idea. Siis mä haluan kiittää teitä oikeasti kaikkia, siis toi Daily Vlog 2 sai jo 62 katselukertaa ja se on niinku sijoitus katsojakieltojen mukaan, niin se on ykkösenä täällä. Impressioiden klikkausprosentti on 7,8 ja katselukertojen keskimääräinen kesto on 2 minuuttia 4 sekuntia. Se on laskussa. Katsokaa vähän enemmän. Melko usein samat asiat toistuu videoissa. Esim. Pizzat. Mä teen taas pizzaa. Viikonloppu. Pelataan. Pidetään kivaa. On hyvä ottaa rennosti rankan kouluviikon jälkeen, joten mä teen sitä ja kello tuossa 8. Noin vartin päästä uusi video YouTubessa, joten let's go. Pidetään kiva ilta. Joka kerran jälkeen, kun mä teen videon, mä oon editoinut sen. Niin jossain vaiheessa mä kuitenkin, kun mä oon julkaissut sen, mä katon sen vielä itse. Tilaaja on tullut. Kiitos tilaajille. Sain avattua, tai siis uusi lisäasetus tai joku lisäominaisuus tuli, kun semmonen katsotaan yhteisölle. Ostaa päivitys faneillesi. Neljäämäs yleisö tekee katsoja, kyselyitä, jaa kuvia ja muuta. Me voidaan nyt niin kun, vaikka kuvien avulla tai jollain muulla niin teille jakaa vaikka tietoa, että uutta videoa on tulossa tai että millaista videoa te haluatte tai jotain muuta. Niin jos mä laitan tänne jotain, niin lupaatteko te, että te vastaatte? Niin. Mä aloin viettää mun viikonloppua, mun iltaa. Mä pelain äsken Valoa tossa. Pelilogiikka pettää oikeesti sammut tyyppiä suoraan. Sä osut 3 luotia, vaikka sä tampunut 10, niin mä en tiedä mihin se 7 luotia oikeesti menee siinä pelissä, mutta
ihan sama. Mä aloin katsoa semmoista sarjaa nimeltä Hose. Se on ollut tosi mielenkiintoinen. Mä oon kattonut sitä siitä lähtien, kun mä olin kipeä viimeksi. Mä olin nimittäin syyslomalla sen koko syysloman kipeä, sitä edellisen viikon kipeä. Joten mulle niin jäi kokonaan syysloma väliin. Mä olisin halunnut tehdä silloin sisältöä, mutta se jäi väliin kokonaan. Mutta mä aloin katsoa Hosea ja varmaan katsotaan, tekisikö sitä jonkun yhden postauskyselyn testiksi teille, että katsotaan miten porukka reagoi. Joo. Ja jos saisi niin lisää vaikka tämmöistä sosiaalista huomiota, niin olisi ihan kiva homma. Mutta joo.